179, Amanda Nyfors myös, ja näin Amanda Saari maalissa. Ja 174 lähestyy Minerva Karppanen, Kiteen urheilijat. Ja 180 työntää Sandra Jutman tiukasti tuolla myös. Ja tässä siis 179, Amanda Nyfors tällä hetkellä mitä todennäköisemmin kakkoseksi. Joo, morjesta vaan. Niin kuin huomasitte, niin ollaan hiihtokisoissa. Amanda Saari kärjessä. Ja on niinkin kovat kisat kuin nuorten SM-kisat ja paikkaa Jyväskylä Laajavuori. On rukan auringonpaisteet on nyt muuttunut Keski-Suomen lumimyräkkää ja... Mutta listat tässä päivittyvät. Mutta onneksi taukos nyt tossa tälle päivälle. Parina päivänä niin ei tarvitse paljon panna Lapin lisää, jos sanon, että 30 senttiä tuli lunta. Minerva Karppanen 7. Tämmöseltä näyttää hiihtostadionilla tänään. Ja 171. Ja 176 tulee. Mites, onko se 2/3 nyt? 173. Joo, 23-vuotiaat tytöt tai naisiahan nää jo on. 15 kilometriä, eikö ollut? Joo. Siinä on nyt ensimmäiset lähtijät tulossa maaliin. Siellä on vissiin kuumaryhmä taitaa olla vielä tuolla 10 kilometrin kohdalla, mutta... Ja 182 tulee maalia, lähestyy siellä Saana Vuolle. Joo, 76, täältä näyttää tosiaan nyt. Lunta on hurjasti ja kelihan on mainio. Ei juurikaan tuulta ja pakkasta alta 10 astetta. Saana Vuolle Tampereen pyrinnöstä. Täällähän ei yleisöä saa olla, et en mä tiedä, minäkin on täällä vissiin vähän niinku... väärällä paikalla, mutta mennään tästä kohta tonne laskettelurinteen puolelle, niin tuossa vähän parkkipaikkaa näytetään, on ihan turvoksissa. Kyllä täällä hyvin porukkaa on. Joo, jatketaan kohta. Tää oli hiihtostadionilta Laajavuoresta. Moi moi!